Joo, kiitoksia. Mulla on otsikkona miksi ja miten kiinnittää huomiota uniongelmiin. Erinomainen päivä, kiitos. Kiitos siitä. Ja tähän samalla kiitoksia kanssa Tiina edellä puhui tästä Vesote-hankkeesta. Me oltiin kanssa Vesote-hankkeessa mukana yhdessä kärkihankkeessa UKK-instituutin mukana teemalla Uneton Suomessa. Sidonnaisuukset on tossa. Nyt kaikki nämä slaidit, videot ei tässä pyöri, mutta mä menin ne yli. Eli tällä kuvalla näyttää vaan se, että ajatellaan, me ollaan osa luontoa. Maapallo pyörii auringon ympäri ja kuu kiertää maata. Ja nämä on semmoisia faktoja, joita me ei voida niin kuin muuttaa. Eli me ollaan niin kuin osa tätä kaikkeutta, maailmankaikkeutta. Puhun pikkasen siitä, että miksi riittävän hyvälaatuinen ja riittävän pitkä uni on tärkeää. Muutama termi tähän, mitkä ei välttämättä ole tuttuja kaikille. Ambiomi, käsite ei ole ehkä semmoinen ihan tuttu. Sitten kronobiologisista rytmeistä, unen tehtävistä, ja me painotan sitten tuonne loppuun se, että miten me voidaan tunnistaa näitä ja mitä tärkeimpi unihäiriöitä tulisi tunnistaa, ja siellä on pieniä semmoisia sudenkuoppiakin sitten olemassa. No nyt jos me tarkastellaan ihmisen terveyttä kokonaisuutena, ja tämä on mun mielestä aika hyvä Daniel Cardinalin niin kuin teoriasta lähtenyt liikkeelle. Eli hirveän paljon puhutaan genomista, mutta meidän pitäisi kuitenkin miettiä, että periaatteessa puhdas genomi selittää meidän kaikista sairaudesta hyvinvoinnista noin 25%. 75% liittyy ambioomiin ja mikrobioomiin, eli kaikkeen siihen muuhun, mikä sitten tässä ympäristössä on. Ja siellä keskellä on meidän tahdosta riippumaton hermosto, autonominen hermosto, sympaattinen, parasympaattinen hermosto, neuroendokrinologinen järjestelmä kokonaisuudessaan. Ne toimii paljon yhdessä ja ne säätelee sitten tätä meidän, oikeastaan mitä tänään puhuttiin, lihavuutta, painonhallintaa, metaboliaa, tupakan himoa, nikotiini. Nämä kaikki niin kuin itse asiassa voidaan laittaa tähän malliin. Ja sitten sinne vaikuttaa myös meidän immunologia kaiken kaikkiaan. Ja sitten meillä on ulkoisia patogeeneja, erilaisia bakteereita, viruksia. Meillä on sisäisiä patogeeneja. Tämä on tämä kokonaisuus. Ja on myöskin geofyysinen ympäristö, johon sitten joillekin ihmisillä vaikuttaa enemmän äänet, hajut toisella vähemmän. Me ollaan osa luontoa ja meillä on biologisia rytmiä ja näistä kiinnitän huomiota nyt vaan näihin kahteen, mitkä tässä näkyy. Eli tässä on vihreä ja punainen viiva. Tämä vihreä viiva tässä kuvastaa aivojen sisälämpötilaa, punainen meidän vireystasoa. Ne kulkee samassa faasissa, että kun aivojen lämpötila nousee, niin me virkistytään. Kun aivojen lämpötila laskee, niin meitä alkaa väsyttää enemmän. Iltapäivällä kaikki väsyttää jossain määrin. Täällä on ollut tavattoman mielenkiintoiset luennoitsijat ja hyvät luennoitsijat. Eli tässä vähän kattelin, niin ei täällä moni ole paljon torkkunut. Mikä on hyvä merkki. No sitten vireystaso nousee tuohon iltaan, kun me lähdetään täältä, niin me ollaan vielä virkeämpiä. Ja me saadaan unta siinä vaiheessa, kun kehon lämpötila lähtee laskemaan. Liikunnalla on suuri merkitys hyvään uneen. Ja yksi syy on se, että liikunta lisää ruumiin lämpötilaa. Ja sitten kun se lähtee laskemaan, ihminen nukahtaa aina helpommin. Semmoinen, mikä siinä Vesote-hankkeessa, kun me ollaan koulutusta annettu, puhuttu niin sanotusta uniterveydestä, mikä mun mielestä on hyvä termi, uniterveys, niin siinä tulee se niin, että aivojen lämpötila ja periferian lämpötila kulkee päinvastaisessa faasissa. Eli jos mä haluan lämmittää mun aivoja, niin mun pitää kylmettää jalkoja ja käsiä. Ja jos mä taas haluan kylmettää mun aivoja, niin mun pitää lämmittää jalkoja tai käsiä. Ja ihminen nukahtaa helpoiten silloin, kun aivojen lämpötila on laskussa. Ja tästä tullaan siihen, mikä on kokeellisesti todistettu. Ihminen nukahtaa helpommin, kun jalat on lämpöiset, eli unisukat jalkaa, lämpöiset vällyt. Ja kun mä kiersin täällä muun muassa Siun-sote-alueella ja muualla näissä maakunnissa, siellähän niin kun oli ihmiset keksinyt ihan unisukat, villasukat. Allekirjoittanut nukkuu nykyään villasukat jalassa ja nukahdan hyvin. Ja on tieteellisesti näyttöä, että se uni on myöskin syvempää. Eli tämmöinen pieni käytännön keino. No sitten, jos mä ajatellaan vielä tätä kokonaisuutta, niin täällä on aika iso vaikutus, minkä takia uni kannattaa pitää mielessä. Jos me katsotaan kellon aikaa, että miten meidän elintoiminnat on, niin on aika siis runsaasti näyttöä siitä, että meidän koordinaatio, jos lähdetään päivältä, niin koordinaatio on paras alkuiltapäivällä. Verenpainetasot on korkeimmillaan tuossa myöhään iltapäivällä. Melatoniinin eritys alkaa joskus noin 9 aikaan. Uni on syvimmillään suunnilleen puolen yön aikaa tai sen jälkeen. Sitten tulee REM-unta. Verenpaineen korkeimmat hetkelliset nousut tulee varhaisesti aamuun ja sydäninfarktin huippuinsidenssi tai ilmaantuminen on aamulla.
jos me edelleen tarkastellaan näitä rytmiä, miten nämä vaikuttaa meidän erilaisiin laboratorioarvoihin ja muihin, niin tässäkin on sirkkaanista vaihtelua. Eli katsotaan puolin, täällä on puoli yö, niin valkoisten verisolujen lukumäärä lähtee kaikilla ihmisillä nousemaan vähennen puolta yötä. Ja se vaihtelu on aika muusta, että jos sanotaan vaikkapa iltapäivällä valkoiset verisolut on vaikkapa 7, niin kello 1 yöllä ne voi olla 11, mikä menee laboratorioarvojen ulkopuolelle täysin. Eli siis pelkästään päivystyspoliklinikalla todettu 11 leukkarit ei tarvita tämän tulehdus, jos on kello 1 aamuilla otettu. Vastaavalla tavalla meillä on muutoksia eri pitoisuuksiin. Ja nythän tämä on se, että kun me otetaan normaalista laboratorioarvot, me katsotaan ne aineet, mitkä ne on aamulla paastoarvot. Mutta eihän ihminen elä ainoastaan aamulla. Mehän eletään iltapäivällä ja illalla ja yöllä. Minkä takia yksi, mitä ei vieläkään ole tehty, on se, että laboratorioarvos, kun tiedetään, milloin se on otettu, niin yksinkertaisesti kellonaikaan suhteutetut viitearvot, minkä THL:n kanssa mielellään lähtisin yhdessä tekemään. Tehtäisiin koko maailmanlaajuiset viitearvot suhteessa kellonaikaan. Mikä on normaali leukkari tiettyyn kellonaikaan, mikä on normaali mikäkin tiettyyn kellonaikaan. No nyt jos katsotaan unta, niin nähdään vain, että uni on tavattoman, niin kuin se on monimutkaista unen säätely. Keskellä hypotalamuksessa meillä on oreksiini ja siinä on se tärkeä, että oreksiini on mukana keskeisesti säätelemässä esimerkiksi meidän verensokeria. Eli oreksiinisolut on suoraan verensokeria aistivia soluja. Eli ne suoraan aistii, että mikä on verensokeripitoisuus. Ja säätelee meidän ruokahalua, hedonista ruokahalun säätelyä ja vireystasoa. Ja nyt kun sokeripitoisuus nousee, niin ihmistä alkaa väsyttää. Ja kun sokeripitoisuus laskee, ihmistä alkaa, ihminen virkistyy. Oreksiinisolut aistivat myöskin suolapitoisuuksia. Kun natriumipitoisuus nousee, ihminen virkistyy. Kun natriumipitoisuus laskee, ihmistä alkaa väsyttää. Ja esimerkiksi oreksiini, antagonistithan on tulossa nyt pikkuhiljaa uudeksi verenpainelääkkeeksi. Osoittaa sen, että siinä on monenlaisia tämmöisiä interaktioita. En mene tuohon sen tarkemmin, että nähdä, että siinä on todella, se on hyvin monimutkaista. No miksi uni on välttämätöntä? Nykyaikaisten teorioiden mukaan yksi unen tärkeimpiä rooleja on huolehtiminen aivojen plastisiteetista, paikallisesta unesta. Eli aivojen eri osat nukkuu eri aikaan. Et tälläkin hetkellä jollakin teistä saattaa nukkua joku tietty alue aivosta toi kohta tai toi kohta. Ja sitten joku, kun se on nukkunut vähän aikaa, niin toinen kohta sitten herää ja muuta. Tämä on uusimmat teoriat, että on paikallinen uni, lokaalinen uni ja sitten ihminen nukahtaa kokonaan sitten täydelliseen uniin silloin, kun meillä on siihen mahdollisuus, ei ole mitään ulkoisia uhkia ja meillä on suotuisat olosuhteet nukahtaa. No edelleen unen aikana täytetään aivojen energiavarastot, poistetaan kuona-aineet aivoista, uni ja oppiminen liittyy paljon muistiin, remmuniin liittyy taitomuistiin ja implisiittiseen muistiin ja syvä hidasaltouni liittyy taas hippokamppalliseen muistiin. Se on osallistuu meidän vastustuskykyyn, ruokahalun säätelyyn ja mielialaan. Aivot painaa alle 5% koko kehosta, mutta aivot kuluttaa noin 20% meidän kokonaisenergian kulutuksesta. Siis aivojen energiahyötysuhde on tosi huono, jos ajatellaan niin kuin sillä tavalla. Ja nyt tämä liittyy, jos katsotaan ihan lyhyesti se, että lähinnä se aine, mikä läpäisee veriaivokynnyksen, on glukoosi, rypälesokeri. Se läpäisee veriaivokynnyksen. Pienen pieni osa siitä käytetään suoraan neuroneiden energialähteeksi, mutta valtaosaltaan se menee gliasolukkoon, josta tärkeimpiä on astrosyytit. Ja siellä unen aikana muodostuu, varastoituu glykogeenia ja siellä muodostuu myös laktaattia. Valveen aikana neuronit käyttävät myöskin laktaattia lisäravintoaineena. Ja tänne vaikuttaa sitten, täällä gliasolukossa on paljon erilaisia reseptoreita ja uusimmissa tutkimuksissa siellä on noradrenergisia reseptoreita, jotka vaikuttavat siihen, että kuinka hyvin aivot käyttävät energiaa hyväksi, kuinka hyvin aivot pystyy käyttämään glukoosia hyväkseen. Ja nyt uusimmat teoriat tai uusia teorioita niin depressiossa kuin ADHD:ssa kuin väsymyksessä ja uupumuksessa on se, että kenties näiden henkilöiden aivot ei kykenekään käyttämään sitä glukoosia hyväksi. Ja hyvin mielenkiintoista on se, että kun otetaan koe-eläimiä, annetaan koe-eläimelle amfetamiinia tai metylifenidaattia tai jotakin muuta ja annetaan selkeä sokeria, niin se sokeri menee sinne aivoon, kun on annettu amfetamiinia huomattavasti paremmin kuin ei ole annettu. Ja nyt on tehty myöskin lapsilla
muutama tämmöinen pieni havainto. Syötetään, randomisoidaan lapsia, joilla on ADHD, ja annetaan metylifenidaattia tai ei. Kun annetaan metylifenidaattia, ne on rauhallisia. Ja sitten annetaan niille sokeria, ne on edelleen rauhallisia, mutta jos on ADHD-lapsi, jolla annetaan sokeria ilman metylifenidaattia, niin aletaankin mennä ylikierroksille. Ja, eli johtuen siitä, että se aivot ei kykene sitä glukoosia käyttämään hyväkseen, ja jos glukoosi ei pääse tänne glia-astrosyytteihin, niin se menee sieltä mikrogliasoluihin, ja mikrogliasoluthan alkaa vapauttaa sytokiineja. Eli liiallinen niin kuin karkkien syönti ja muu aiheuttaa aivossa eräänlaisen tulehduksen, mikä sitten ärsyttää. Eli vähän vastaavanlaisen, jos jollakin on migreeni, että jos tietää, että on väsynyt ja syö hirveästi makeita tai juo makeita liköriä, niin saattaa saada päänsäryn, niin se on tulehdusreaktio. Toinen unen tärkeistä tehtävistä on glymfaattinen järjestelmä. Maike Nedergand on tässä uranuurtaja. He ruiskutti hiirten aivoihin muun muassa beta-amyloidia. Ja jos annettiin hiirten nukkua, niin se poistui sieltä aivoista. Eli tämä kuvastaa suoraan sitä amyloidin poistumista. Jos pidettiin hiiriä valveilla, niin se jäi sinne aivoihin. Tämä on toistettu nyt jo lukuisia kertoja. Ja tästähän on tehty kanssa humaanityö. Tämä ei nyt näy, mutta tässä Vesa Kiviniemi Oulussa, mä en nyt rupea tätä tässä näyttämään, jos joku haluaa, mä voin näyttää videon. Eli Vesa Kiviniemi Oulussa, neuroradiologi, pystyy in vivo elävältä ihmiseltä niin osoittamaan sen, että miten se glymfaattinen flow siellä kulkee. Eli sieltä poistuu nimenomaan unen aikana erilaiset valveen aikana kerääntyneet kuona-aineet. No sitten, mitä kaikkea seuraa, jos me ei pitkään olla nukkunut? Ja nämä tutkimukset, mitä tässä, niin perustuu kaikki pitkäaikaisiin kohorttitutkimuksiin, jossa seuranta-aika on ollut 10 vuodesta yli 30 vuotta. Eli sieltä on nähty se, että päiväaikainen väsymys, onnettomuuksia tulee, depressio, sokeriaineenvaihdunnan häiriöt, tyypin 2 diabeteksestä puhuttiin edelleen, ja pitkäkestoinen univaje on yksi tyypin 2 diabeteksen riskitekijöitä myöskin. Keskivartalon lihavuus tulee jo varhaisessa vaiheessa, valtimoseinän tulehdusreaktiot, endotelifunktion heikkeneminen, verenpaineen nousu, verenpainetaudit ja sydäninfarktit. Ja uusimpien tutkimusten mukaan myöskin neurodegeneratiiviset sairaudet, mitkä liittyy siihen, että ei tule uutta energiaa ja se glymfaattinen flow ei enää siellä toimi. Musiek ja Holtzman on arvostettuja dementiatutkijoita, ja tässä he näyttää malliset, miten se voi tapahtua. Ja he on kirjoittanut, ja muun muassa Naturessa ja Sciencessa ollut pääkirjoituksia sulle se, että pitkään jatkunut huonolaatuinen uni saattaisi olla yksi kaikkein voimakkaimmista ja tärkeimmistä muun muassa Alzheimerin taudin riskitekijöistä. Jos se on niin, niin yksinkertaisesti, että unettomuus olisi Alzheimerin taudin voimakas riskitekijä, niin silloinhan voidaan miettiä ehkäisevässä terveydenhuollossa, että painotetaan sitä, mitä Tiinikin mainitsi, se kolmio, liikunta, ravitsemus, uni, niin hoidetaan sitä kolmioa. Jos katsotaan edelleen näitä haittoja, niin tämä on erinomainen tutkimus, mikä on vanha, mutta on tosi hyvä. Ruotsissa katsottu mentaalista exhaustiota, mikä Suomessa nimitettäisiin työuupumukseksi. Erilaisia riskitekijöitä, mitä sinne liittyy. Ja nähdään täälläkin se, että häirintynyt yöuni on näistä niin kuin voimakkaimpia tekijöitä. Liikunta suojaa. Ja tässä mielenkiintoinen on se, että ylitöiden tekeminen myöskin suojaa uupumukselta. Ja tämä on seikka, mikä on minusta hirveän tärkeä, koska Suomessa edelleen puhutaan työuupumuksesta. Ja mä toimin Uppsalassa myöskin vierailevana professorina, ja siellä ei Ruotsissa ei käytetä enää työuupumussanaa ollenkaan. Siellä puhutaan utmattning. Sen takia niin, että kukaan ei käytännössä uuvu pelkästään työn määrästä, vaan se vaikuttaa työyhteisöstä. Eli jos on huono esimiesalaissuhde, ei voi vaikuttaa omaan työhönsä ynnä muuta, niin se uuvuttaa. Mutta jos pitää omasta työstään ja jos silloin vaikka tekisi pitempää työpäivää, niin se pikemminkin suojaa. Nyt tämä on iso asia kansanterveydessä, mihin kaikki pitäisi osata. Eli se, että jos minulla on työ uupunut ja määritetään sairauslomalle kotiin lepäämään eikä tehdä muuta, niin se tuskin auttaa työuupumuksessa, koska se työ itsessään on suojelu. Eli meidän pitäisi kehittää uuden tyyppisiä aktiivi tämmöisiä kuntoutusmuotoja. Se on musta iso asia. Fyysinen kunto parantaa unta, ja edelleen me ollaan ihan tällä tavalla niin kuin katsottu, ja malli on se, että jos ajatellaan, että ihminen nukkuu hyvin, ja jos ihmisellä on hyvä fyysinen kunto, niin riski täydelliselle uupumukselle on tosi pieni.
Eli tämä on yksi semmoinen. Eli sen takia, että jos on katsottu ihmisiä, mitkä uupuu työssä, niin usein nämä nukkuu huonosti, nukkuu liian vähän, ei enää liiku, ei ole sosiaalista kanssakäymistä, se on tämmöinen kokonaisuus. No edelleen depressiolle, huonolaatuinen uni altistaa depressiiviselle mielialalle. Tämä on Tiina Paunien kanssa tehty tutkimus, missä me ollaan katsottu kuntien eläkevakuutuksesta yli 30 vuoden seuranta. Otettu lähtötilanteessa depressiivisiä, siis depressiodiagnoosin saaneita henkilöitä. Ja katsottu, että kuinka moni näistä joutuu työkyvyttömyyseläkkeelle 30 vuoden aikana. Ja todettu, että jos lähtötilanteessa nämä on nukkunut hyvin ja sitten poikkeleikkausmittauksissa nämä on nukkunut kotakuinkin hyvin, niin siellä joudutaan niin kuin eläkkeelle sulleen normaaliin tahtiin. Mutta jos ne on nukkunut huonosti, niin eläköityminen tilastollisesti runsaampaa. Eli että jos depressiivisellekin potilaalle huomioidaan toi. No unihäiriöistä, unettomuus on näistä kaikkein yleisin, ja sehän mainittiin, ministerikin mainitti, oli siitä niin kuin otettu, ja hän mainitsi unettomuuden yhtenä tämmöisen tärkeänä syynä. Meillä on yli 1 miljoona ihmistä tilapäisesti unettomia, ja pitkäkestoisen unettomuushäiriön esiintymyskin on noin 10%. Unenaikaiset hengityskatkokset ja uniapnea on myös yleistä. Mä palaan tuohon, mikä tuossa alhaalla on. Eli nyt valitettavasti uniapnea, vaikka se on äärimmäisen tärkeä huomioida, niin siinä on tullut pikkasen inflaatiota sen takia, että nyt meillä Suomessa voi sanoa, että suuressa osassa terveyskeskuksia tehdään, että kun ihminen nukkuu huonosti, laittaa unirekisteröintiin, katsotaan mikä on ahi, ja tuossa näkyy nyt luvut. Eli yli 40-vuotiaista naisista ahi yli 5 on 60%, ja yli 40-vuotiaista miehistä 80%. Eli tarkoittaa sitä, että jos mä otan terveyskeskuksessa yli 40-vuotiaisia miehiä ja laitan ne yöpolygrafeja, niin yli 80% tulee uniapnea-diagnoosi. Ilman, että sillä on yhtään mitään kliinistä merkitystä. Tässä yhteydessä mun pitää nyt, vaikka mä oon tuonut uniapnean Suomeen, niin sanoa se, että CPAP-hoito on äärimmäisen hyvä hoito, mutta se ei ikinä paranna uniapneaa. Ainoa mahdollisuus uniapneasta parantumiseen on se, että leikataan ylähengitystiet auki, mikä on hyvin harvinainen syy. Yleisin syy ehdottomasti on ylipaino, keskivartalon lihavuus, viskarallinen rasva. Eli ainoa keino parantaa uniapnea pysyvästi on saada se rasva tuolta pois. Ja tämä on yksi semmoinen mun mielestä, missä pitäisi herätä kanssa se, että nyt tämä on nimittäin inflaatio mennyt se, että tulee uniapnea CPAPiin ja sen jälkeen ne lihovat. Meillä on tämmöistä näyttöä jo se, että lihava uniapnea pitäisi lihoa entistä enemmän kuin on CPAP-hoidossa. Eli tämä on iso asia ja niitä on paljon, niin siinä palaa rahaa ihan hukkaan. Miten me diagnosoidaan unettomuus? Anamneesi on siis se tärkeä. Työ, perhe, mieliala ynnä muut. Voidaan käyttää apukeinona kyselylomakkeet, mitkä löytyy terveysportista ja muualta. Tämmöinen ISI ja STOP, PANK. Pituus, paino, vyötärön ympärys, verenpaine, pulssi, perusmittaukset. Mahdollisesti käytetään jotakin tämmöisiä, jos halutaan älykelloja, aktigrafioita, sängyssä olevia sensoreita. Ne ei ole mitään ihmeitä. Tiinalta kysyttiin äsken, miten mitattiin liikuntaa. Ei ole mitään keino. Mulla on tässä kädessä tämmöinen vivako, tässä kädessä mulla on tämmöinen sormus. Ja ne on hyviä, mutta jos mä luen kirjaa, niin tää luulee, että mä näen remunta. Ei kannata liikaa luottaa. ISI, en mene yksityiskohtaan, ISI on Insomnia Severity Index, tämä on hyvin validoitu mittari, tämä löytyy terveysportista ja muualta. Tähän on meille virallinen lupa Moranilta saatu. Erittäin hyvä keino käyttäjillä, luokitellaan unettomuuden vaikeusaste ja siihen löytyy sitten vertailu, tosi hyvin toimiva. Uniapnea on siis yleinen ja tässä näkyy nämä samat luvut, eli jos me otetaan rivistä miehiin, niin tätä luokkaa ja sillä on ihan eri asia katsoa apnea- ja hypopnea-indeksiä kuin onko se kliinisesti merkittävä sairaus. Eli tämä on siinä se tärkeä ero. Eli on nähtävä metsä aina puilta. Ja nyt jos me katsotaan, miten me itse asiassa terveyskeskuksessa ja ehkäisevässä terveydenhuollossa tulisi toimia. Jos mulla on huonosti nukkuva ihminen, mä katson, että onko siellä unettomuutta. Ja mä voin arvioida ennakkotodennäköisyyden uniapnealta käyttämällä muun muassa tämmöistä stop-pankkia. Eli mä katson, että onko äänekästä kuorsausta 0,1. Onko väsynyt, onko kukaan havainnut, että lopettaa hengittämisen 0,1, onko korkeata verenpainetta 0,1, eli tästä tulee 0,4 pistettä. Onko body mass index yli 35, 0,1, jos on alle on 0, jos on yli 35 tulee 1 piste, ikä yli 50 000, kaulan ympärys yli 40 mies. Ja nyt jos pisteitä on 1 tai 2, niin uniapne on äärimmäisen epätodennäköinen. Ei ole mitään järkeä lähteä tekemään yöpolygrafiaa. Jos se on 3, okei, katsotaan vähän, että mikä se tilanne on. Jos taas pisteitä on yli 6, niin todennäköisyys on jo se, että yli 95% todennäköisyys siellä on jonkinasteinen uniapnea.
Eli tämä kannattaisi tehdä ja siinä heti säästetään aika paljon ongelmia. Edelleen, jos on pieni levonalustila tai jotakin muita oireita, niin nämä lisää sitä uniapnean riskiä. Uniapnea on myöskin yleinen tyypin 2 diabetesta sairastavilla. Mun nyt yksi tämmöinen viesti on se, että kun uniapnea on yleinen, unettomuus on yleistä, niin pikkasen jarrua siihen, että keneltä pyydetään yöpolografia. Eli lasketaan se ennakkotodennäköisyys, niin kuin uniapnean käypähoidossa on todettu. Ja jos siellä on sanotaan, että jos todennäköisyys on yli 30%, niin silloin se kannattaa tehdä. Mutta jos uniapnean todennäköisyys on vaikkapa alle 5%, niin mikä on silloin todennäköisyys, että kyseessä ei ole uniapnea? Se on yli 95%. Ja kumpaan mun kannattaa lähteä tutkimaan? Totta kai ensiksi kannattaa se 95% selvittää. Pieni leuanalus on erittäin hyvä uniapnean riskitekijä, eli sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, lääkäri vastaanotollaan suoraan voi katsoa se, että onko yleensä voiko olla uniapnea. Nyt mä skannasin tässä koko salio läpi. Ja täällä itse asiassa niin todennäköistä uniapnea ei ole juuri kenelläkään. Täällä on joillekin pikkasen paino, mutta silti hyvä leuka. Eli se on halpa ja hyvä, ei maksa paljon. Läpikäydään nopeasti muutama tämmöinen tapaus mielessänne, voitte käydä. Uneton 40-vuotias nainen, body mass index 24, kuorsaa miehensä mukaan, mutta ei ole kukaan kertonut hengityskatkoksista, käy kerranoilla virtsalla, ei ole verenpainetautia, normaali leuanalustila. Mikä on uniapnean todennäköisyys? Ennakkotodennäköisyys. Pieni, kyllä. Se on alle 5%. Eli ei ole mitään tarvetta lähteä tekemään yöpolografiaa, vaan mietitään, että onko stressiä, mikä on perhe-elämä, mikä työ ynnä muuta. Väsynyt 55-vuotias mies, body mass index 34, kuorsaa vaimonsa mukaan usein ja vaimo on huomannut myöskin hengityskatkoksi. Käy joskus 3 kertaa yöllä virtsalla, sairastaa verenpainetautia ja on pieni leuanalustila. Tässä uniapnean todennäköisyys on yli 80%, ilman muuta on järkevää tutkia. Melkein voi miettiä se, että kannattaako lähteä seulomaan terveyskeskuksessa. Jos laittaa nämä tiedot lähetteeseen, niin keuhkosairauksien yksiköt kaikissa keskussairaaloissa ottavat suoraan vastaan, kun on ilmoitettu body mass indexit ja nämä muut tiedot, jolloin tavallaan säästetään sellainen väliresurssi. Levottomat jalat, oireyhtymä täytyy pitää mielessä. Tämä on yleisempi naisilla kuin miehillä. Eräs semmoinen, mikä tässä pitäisi Suomen valtiossa kanssa miettiä, mihin THL jatkossa ehkä ottaa kantaa, on serumin ferritiinin mittauksen, niin kuin, että milloin sitä kannattaa mitata ja milloin ei. Se kertoo naisilla monta kertaa enemmän kuin pelkästään hemoglobiini. Ja tässähän puututtiin, kun puhuttiin lapsistakin, niin nämä on niin kuin tärkeitä myöskin tämä rautapitoisuus. Ja alhainen ferritiini altistaa muun muassa ADHD:lle ja monille muille. Ja sehän putoaa naisilla aina raskauden aikana ja myöskin naiset menettää ferritiiniä jokaisessa kuukautisvuodossa. Behavioraalinen unioireyhtymä eli RBD on tärkeä pitää mielessä iäkkäimmillä ihmisillä. Ja minkä takia? Sen takia, että tämä on tällä hetkellä voimakkain tunnettu Parkinsonin taudin ja alfa-signaalin sairauksen riskitekijä. Yli 90% niistä yli 55-vuotiaista, joilla on RBD, sairastuu 15 vuoden aikana Parkinsonin tautiin. Eli se on tosi voimakas. Nyt katsotaan, että näkyykö tuo video. Jos ei se näe, niin mä voin sanoa. Eli nyt RBD:ssä ihminen käyttäytyy unessa sillä tavalla, että se on mielikuva. Eli ihminen saattaa tapella jonkun toisen kanssa. Ja tietysti, jos mä oon vaikkapa, oletaan vaikka, että mä alan tällä tavalla siinä mitään järkeä. Mutta jos mä olisin vaikkapa baari Mikko, mä tämän... baari Mikko. Toinen tämmöinen tärkeä seikka on se, että mitä me ollaan julkaisemassa, tämä on erittäin tärkeä tieto, julkaisematon tieto, mutta ollaan siis kirjoittamassa paperia, kohta submitoidaan. Normaali unissa puhuminen on semmoista, että mä puhun, kukaan ei saa mitään selvää. Osole mio, RPD. Jos toinen ihminen ymmärtää, mitä toinen puhuu, niin se viittaa siihen, että kyseessä voisi olla RPD. Eli jos yli 55-60-vuotias ihminen useana yönä viikossa puhuu selvästi sille, toinen ymmärtää, niin se saattaakin viitata RPD:hen.
REM-unikäyttäytymishäiriö, eli behaviorinen unioireytmä, vilkeunikäyttäytymishäiriö. Eli normaalisti REM-unen aikana lihasten jäntevyys on nolla, ihminen ei liiku ollenkaan, mutta tässä sairaudessa tämä motorinen säätely puuttuu. Ja kun ne näkee unta, niin ne alkaa toimimaan sen unensa mukaisesti, koska tämä lihasten normaali jarrutus ei toimi. Eli siitä se, niin kuin, siitä se tulee. RPD:tä voi esiintyä jo lapsilla. Nyt se, että on todettu, että se on riskitekijä Parkinsonin tauti, jos se on todettu yli 55-vuotiaana. Suomalaisista narkolepsiapotilaista, joita minullakin on nyt yli 300 tiedossa, niin on usein RPD:tä, mutta ei ole mitään epidemiologista näyttöä, että se vielä assosioituisi mihinkään. Mutta sitä seurataan, koska voihan olla, että sillä on joku merkitys. Väsymyksen syy on myös tärkeä. Nyt väsymyksessä ylivoimaisesti yleisintä on liian vähäinen yöuni. Yksinkertaisesti ei nukuta riittävästi. Eli aina kun väsyttää, niin ensimmäiset kysymykset on se, että kuinka paljon nukutaan. Sitten pidetään mielessä depressiot, muut sairaudet, ynnä muut. Mutta ylivoimaisesti yleisintä on unen puute. Ja nyt unettomuuden käypähoidossa on katsottu tätä ja siinä on todettu, että itse asiassa kaksi tämmöistä kysymystä, jos halutaan kysyä. Kysytään vastaanotolla se, että onko potilaalla vähintään 3 päivän viikossa nukahtamisvaikeuksia, miten sä nukut, nukut sä hyvin, onko sulla päiväväsymystä. Ja sitten kysytään, että jos on tämmöinen unihäiriö, vaikuttaako se millä tavalla hyvinvointiin. Eli lähtökohta on myöskin se, että vaikka ihminen nukkuisi huonosti öisin, jos hän herää virkeänä, on koko päivän virkeä, toimintakyky on hyvä, niin tietyllä tavalla ei vähätellä mitään, mutta silloin sanotaankin, että ei tässä ole mitään niin syytä huoleen, koska sä voit päivällä hyvin. Eli merkittävä unihäiriö aiheuttaa päiväaikaista niin ongelmaa. No nyt, jos me ajatellaan, miten tätä voitaisiin ratkaista, ja tätä puhuttiin pikkasen tässä Vesote-hankkeessa ja myöskin tämän, näiden kärkihankkeiden yhteydessä, että olisi hyvä tulevaisuudessa jollakin tavalla saada rakenteeseen sairauskertomukseen niin merkintöjä. Miten tätä ratkaistaan? Sehän voi olla, että sitä vaan kirjoittaa, mutta sitten tulee taas, mikä järjestelmä on kyseessä. Tämä on yksi, minkä takia minulla ei ole mitään kaupallista tekemistä, mutta tuolla kannallisessa on ollut mediatri, en tiedä, onko se vielä vai siirrytäänkö siitä pois, mutta yksi hyvä puoli mediatri on se, että siellä onnistuu suhteellisen hyvin myöskin haku niin kuin tekstistä, mitä moni muu järjestelmä ei niin kuin tee. Eli sen takia olisi tavallaan, että siellä olisi muuttuja. Mun mielestä olisi muuttuja, tiettyjä muuttuja, sitten olisi täpät, mikä lääkäri näkee, ja riskitiedot, ennakkotiedot, ja sitten vihreä, kun kaikki on täytetty, jos siellä on oranssi, joku tieto puuttuu, tupakointitieto puuttuu, painotiedot puuttuu tai jotakin muuta, unitiedot puuttuu, niin tällä tavalla lääkärin pitäisi päästä helpolla täppäämällä siellä, että nämä seikat on kunnossa. Ja unen osalta tärkeimmät kysymykset olisi unen laatu, nukutun yöunen pituus, mutta yksinään se ei kerro mitään, jos me ei tiedetä unen tarvetta. Eli sitten jos kysytään, paljon sä tarvit unta ja katsotaan, että onko siitä univaihto tai ei. Päiväaikainen väsymys ja uneliaisuus ja sitten erikseen päiväaikainen uupumus. Väsymys ja uneliaisuus johtuu joku unen puutteesta tai siellä on joku sairaus. Uupumus viittaa depressioon tai unettomuuteen. Eli siinä on tämmöinen ero. Ja ihmiset käyttää näitä kahta sanaa, että suomalaiset ymmärtävät uupumuksella eri asia kuin väsymys ja uneliaisuus. Väsymys ja uupumus on sulleen sama, mutta uneliaisuus on sitten se, että meinaa nukahtaa. Ja sitten lähes jokainen kuorsaus. Ei suinkaan kysytä, että kuorsaat sä kyllä tai ei, koska lähes jokainen kuorsaa joskus, vaan nimenomaan se, että kuorsaako lähes joka yö. Ja sitten voidaan kysyä levottomia jalkoja. Ja tänä päivänä suomalainen aikuinen aika hyvin tietää, että jos mä kysyn joltakin naiset, että onko sun levottomat jalat, niin melkein nainen tietää, että onko tai ei. Ja tässä näkyy näitä skaaloja, mitä tässä on olemassa. Nämä on pohjoismaisista unikyselystä, mikä on hyvin validoitu. Eli me ollaan käytetty 5-portaista skaalaa, eli unen laatu hyvin, melko hyvin ja sitten melko huonosti. Ja sitten näissä kuorsauksissa ja muussa niin on tämmöinen semikvantitatiivinen skaala, joka on parempi kuin se, että kuorsaako tai ei. Ja ongelma tulee vasta sitten, jos tätä kuorsausta esimerkiksi on yli 3 päivänä viikossa. Vastaavalla tavalla väsymys on ongelma, jos sitten on yli 3 päivää viikossa, uneliaisuus ja uupumus. Eli yhteenvetona riittävä uni on välttämätöntä. Me tarvitaan unta aivojen energiavarastojen täyttymiseksi, kuonareiden poistumiseksi aivoista, synaptisen plastisteetin kannalta. Huonolaatuinen uni on riskitekijä keskivartalon lihavuudelle
aikuistyyppi diabetekselle, verenpainetaudille ja muille. Samanaikaisesti on huomattava se, että tilapäinen unettomuus kuuluu osana tervettä elämää. Jokainen terve ihminen kärsii joskus unettomuudesta. Jos ihminen ei ikinä ole kärsinyt unettomuudesta, niin silloin kyseessä on lähinnä semmoinen, mitä kutsutaan usein psykopaatiksi. Ja sitten vielä, että pidetään mielessä, että jos ihmisellä on enemmän unettomuutta, vaikeuksia nukahtaa, niin se menee hyvin lähelle ahdistukseen ja stressiin, sympaattisen hermoston yliaktiivisuuteen, että nämä kulkee käsi kädessä. Ongelma tulee siitä, mitä tässä Vesote-hankkeessakin meillä oli, että valitettavasti tavalliset unilääket ja bensodiazepiinit aiheuttavat sen, että syväuni vähenee, että vaikka ihminen subjektiivisesti nukkuu paremmin, niin se uni ei täytä niitä fysiologisia tehtäviä. Parhaat unettomuushäiriön hoitotulokset saadaan lääkettömillä menetelmillä ja uniterveyden tulisi olla aina osa tätä ehkäisevää terveydenhuoltoa. Tämä on se kolmio, mitä me käytettiin tässä Vesote-hankkeessa, mitä on tänäkin täällä puhuttu. Eli kun me puhutaan ehkäisevästä terveydenhuollosta, niin liikunta, ravitsemus ja uni, se on dynaaminen kolmio. Nämä kaikki vaikuttavat toisiinsa. Enemmän liikuntaa, nukutaan paremmin, painonhallinta on helpompaa, vähemmän liikuntaa, paino pyrkii nousemaan, nukutaan huonommin. Nämä menee niin kuin, nämä on toisistaan riippuvaisia, sen takia näistä pitäisi puhua aina yhdessä. Kiitos paljon. Kiitos oikein paljon, Markku, ja kiitos myös uniapnean massadiagnostiikassa vain kansanterveyspäivillä. Kiitos oikein paljon siitä. Nopein kysymyksen voi ottaa salista. Itselläni on yksi kysymys ja se on osin liittyy myös mitä tuolta seinältä mä pongasin. Lapsilla liiallinen lihominen voi johtua myös univajeesta ja sä otit itsekin vähän tämän suunnan tavallaan, että unen puute ja unihäiriöt voivat johtaa erilaisiin ongelmiin, Joo. Mutta sehän voi myös ehkä olla toisinpäin. Onko sulla tästä kommenttia tavallaan, että usein me nähdään nyt iltapäivälehdissä tämän tyyppisiä otsikoita, mutta tämä toinen puoli ehkä sitten joskus unohtuu. Joo, nyt tämän päivän aikana on katsottu näitä eri yhteyksiä ja liian vähän on jenkeistä erityisesti, mutta muualtakin on katsottu lasten unta. Meillähän on Suomessa nyt tämmöinen kids-tutkimus, mikä on Tampereella ja pyörii ja siinä katsotaan vastasyntyneiden unta ja muuta, niin jos lapsi nukkuu huonosti, mikä usein menee sitten siihen perheeseen, että miten vanhemmat suhtautuu siihen lapsen uneen, niin valitettavasti se johtaa siihen, että myöskin pyrkii paino nousemaan. Ja se on myöskin yhteydessä siihen, että liikutaan vähemmän. Eli nämä on jälleen ihan toisistaan niin kuin kiinni. Ja sen takia mä näkisinkin, että kun jos ajatellaan lesetään liikuntaa, niin samassa pitäisi siinä terveysvalistuksessa ja siinä tulla mukaan se, että muistetaan se kuitenkin nukkua. Ja tämä on nimittäin aikuisilla ja sanotaan nuorilla tämä alkaa olla jo ongelma. Eli meillä on nuoria, meidänkin sanotaan ihan vastaanotolla 17-vuotiaat, 16-vuotiaat, jotka käy punttisellilla 5 kertaa viikossa, vetää kaiken maailman proteiineja ja muita, mutta ei enää nuku. Ja silloin niillä tuleekin ongelmaa. Eli eihän se liikunta saa tarkoittaa sitä, niin että aletaan tinkin situnesta. Mikä näistä on tärkein? En mä lähtisi laittamaan näitä niin kuin tärkeysjärjestykseen. Joo, hei, Oili Tikkanen Espoosta. Mikä voi selittää sen, että näillä CPAP-laitetta käyttävillä ylipainoisilla paino nousee? Luulisi, että he olisivat niin vähän virkeämpiä ja jaksaisi liikkua ja näin. Joo, näin oli. Ja silloin muistan aikana, kun aloitettiin CPAP-hoidot Suomessa, mä oon ollut niitä ihan ensimmäisiä aloittamassa, niin me oletettiin, että CPAP laihduttaa, mutta näin ei ole. Mitä siinä tapahtuu? Täällä on ihmisiä, jotka varmaan ymmärtää psykologiasta ja tämmöisestä psykofysiologisesta kuntoutuksesta enemmän kuin minä, mutta tulkinta on se, että jos mulla on joku sairaus, mä annan siihen ikään kuin helpon ratkaisun, tuossa on sulle laite, nukut ton kanssa, niin ihminen ikään kuin olettaa, että nythän on hoidettu. Ja esimerkiksi syömiskäyttäytymisessä me ollaan nähty, että ne jopa lisäävät ruokailua sen jälkeen. Ja sen takia me tehdään nykyään sillä tavalla meidän esimerkiksi paikassa, että kun me annetaan, niin sitä ei anneta koskaan ilman tätä, niin kuin, että kerrotaan ravitsemuksesta ja kerrotaan muusta. Ja me otetaan lähtötilanteessa poikkeuksetta, sanotaan niille, että tämä ei ole sun loppuelämän hoito, vaan mikä sun vyötärynympärön tavoite on 3 kuukauden kuluttua? Mikä se on 6 kuukauden kuluttua? Ja pidetään seurannassa. Ja mielenkiintoista on se, että meillä tänä päivänä noin yli 50% potilaista lopettaa CPAPin käytön noin vuoden sisällä. Sen takia, että ne on laihtunut, sanotaan 5 kilosta 30 kiloa vuoden aikana. Ja se paino lähtee, me lähdetään aina siitä vyötärön ympäryksestä eikä painosta, koska jos saadaan vyötäröä pienenemään, niin painokin putoaa, mutta se lähtee silloin oikeasta paikasta, eli ensiksi lähtee rasva ja sitten vasta. Ja mielellään lihasta ei menetetä ollenkaan. Hyvä. Kiitos oikein paljon, Markku Partinen. Ja